Tervetuloa kuuntelemaan Kansanraamattuseuran tuottamaa ohjelmaa. Tue toimintaamme kansanraamattuseura.fi kautta lahjoita. Tule Jeesus ja siunaa ja on tuulinen maailman tie. Aamen. Jo viikkoja sitten, kun tiesin, että on tilaisuus tällainen raamatutunnin tapainen pitää, sain erään ajatuksen mieleeni, mutta alkuun sen tyrmäsin, koska se oli mielestäni liian vaikea minulle ja tunnen olevani kuin pieni poika sen aiheen edessä. Ja koitin väistää ja mietinkin ja pyytelenkin, etteikö joku toinen aihe voisi jotenkin tulla sydäntä lähelle ja kirkastua, mutta ei mitään muuta ole tullut ja en ole tästä ajatuksesta päässyt. Ja jos tätä pitäisi jotenkin otsikoida tätä puhelua niin tässä, niin sen voisi otsikoida kahdella sanalla. Kärsimyksen ongelma. Kärsimys täällä maailmassa on kertakaikkiaan olemassa. Ja mistä se syvimmältään johtuu? Ihan pohjaa myöten sitä tuskin kukaan on tullut tietämään ja tuntemaan. Joten ongelmana se varmaan myöskin pysyy. Mutta Raamatun edessä kenties ja ehdottomasti parhaiten tähän kysymykseen jotain valoa voidaan saada. Voidaan katsella sitä ja kuulostella niiden ihmisten kokemusten ja hengen valon mukaan, jotka ovat täällä ennen meitä eläneet ja joiden Jumalan pyhä henki on antanut tästä ja monesta muustakin asiasta jotain muillekin kirjoittaa. Voitaisiin tietenkin puhua ulkonaisista, ruumiillisista kärsimyksistä ja sitten erottaa siitä sisäiset henkiset kärsimykset, mutta ne taitavat olla niin paljon lähekkäin, tämä sisäinen hätä ja kärsimys ja ruumiillinen kipu ja tuska ja kärsimys, että niitä ei voikaan niin vain erottaa. Se ihminen, joka kärsii ruumiillista vaivaa, joutuu sen edessä hyvin tiukille, että miksi ja mitä varten tämä on minulla, niin kuin jo joutui kyselemään. Hänelle sallittiin yllättäen Jumalan kehumalle miehelle. Hänelle sallittiin paljon vaikeita asioita peräkkäin. Niin vaikeita, että jos niitä jollekin tapahtuisi meistä, niin olisi ihan toivottoman tuntuista. Ja ne olivat kuitenkin hänelle annettu ja sallittu. Ja tämän viimeisen ja pahimman, joka pani hänet oikein syntymäpäivänsäkin kiroamaan, kun hän oli niin kova vaiva ruumiissa ja tuska, niin vielä suuremmaksi siihen rinnalle tuli tämä tuska, että miksi, mitä varten. Olenhan jumalinen ja olen luottanut Jumalaan ja nyt sitten yhtäkkiä kaikki tämä tällainen kaatuu päälleni. Niin siis ruumiillisen kärsimyksen ja sisäisen kärsimyksen raja on niin epäselvä, että nämä ovat aivan lähekkäin, suorastaan sisäkkäin. Puhutaan myöskin näistä psykosomaattista vaivoista, että jos sielusta on oikein vaikea ja paha olla ihmisellä, niin
niin jokin kohta hänen kehossaan, jokin mikä hänellä on heikoin, saattaa alkaa reagoida. Toisilla paksu huoli ja toisella päänsärky ja hermosärky ja kenelle mikäkin kohta sitten alkaa heittää ruoan sulatus ja vastavaivat. Kun on sisäisesti jotenkin oikein rempallaan ja risaisena. Joten oikeastaan nyt puhelen, mitä puhelen, niin lähinnä näistä sisäisistä vaivoista ja ahdistuksista ja kärsimyksistä jotakin. Ja sellaisen jaottelun tästä tekisin, että ensiksi jotain haastelisin yksinäisyyden tuottamasta kärsimyksestä. Ja sitten ihmissuhteen tuottamista kärsimyksestä ja kolmanneksi Jumala-suhteen tuottamasta kärsimyksestä ja avusta. Kenties hämmästyt sitä ajatusta, että Jumala-suhdekin voisi tuottaa kärsimystä, mutta haastellaan siitä vähän tuonnempaa. Jokainen ihminen tuntee joskus ja kenties useinkin yksinäisyyden riipaisun oikein pahana sielussaan. Toinen ihminen kokee sen vielä repivämpänä kuin toinen. Näyttää siltä, että toiset henkilöt tarvitsisivat lähelleen ihmisen. Olen ollut huomaavinani sellaista, en tiedä lienenkö väärästä, että naisihmiset tarvitsisivat niin kuin ehkä enemmän toisen ihmisen lähelleen, jonka kautta ja jolle he voisivat puhua ja purkaa niitä tuntoja ja ajatuksia ja asioita. Ja sitten jos naishenkilö avioliitossa esimerkiksi sattuu sellainen miehenjurikka, tämmöinen suomalainen, joka olla jorottaa vaan hiljokseen ja myhähtelee tai jurahtelee jonkun sanan vaan ja ei antaudu tällaiseen keskusteluun, niin siinä on semmoinen kiusaus tällä vaimoihmisellä, että hän lisää vauhtia ja pakottaa tämän kaverin jotakin sanomaan, vaikka suuttumaan, että sanoa se sitten jotain. Toinen ihminen saattaa olla sellainen, joka enemmän yksikseen ja omassa mielestään ja kenties omassa rukouselämästään on oppinut purkamaan näitä huolia ja vaikeuksiaan tuosta suoraan Jumalalle. Ja hänellä ei ole niin suurta tarvetta jonkun toisen ihmisen kanssa yhdessä tästä asiasta käydä keskustelua ja sillä lailla. Eikä tässä voida sanoa, että kumpi näistä tyypeistä, se joka yksikseen on oppinut huoliaan ja kärsimyksiään kantamaan, taikka se joka tarvitsee toisen tukea ja toisen kautta asioita usein hoidella, niin oli sen etevämpi. Kyllä kumpikin on samanlaisia, jotka kokevat toden totta usein syvää yksinäisyyttä, sillä voi olla niin, että se henkilö, joka ei pysty puhumaan, ei pysty avautumaan, vaan eikä osaa rukouksissa purkaa, niin monella miehen jurikalla se tänne sisimpään sitten tulee kovaksi möykyksi se koko tuska ja kärsimys. Ja taitaa olla niin, että miehet ovat enemmän itse murhiakin tehneet, kun itsekseen ovat vaan hautuneet ja kokeneet itsensä niin yksinäiseksi ja hyljätyksi, että se kaverikin siinä rinnalla, jolta olisi toivonut myötätuntoa, niin kun se naishenkilö ei saanut tältä mieheltä tukea ja keskustelukumppania, niin se rupesi painostaa tätä kaveri niin rankasti, että se meni siitä entistä enemmän lukkoon ja tukkoon ja hirveen. Näinkin on käynyt monta kertaa. Rakkaudesta putoaminen, sivuun joutuminen, on käsittääkseni yksinäisyyden niin kuin pahin seuraus. Tai siinä koetaan yksinäisyys pahimmin, kun on tajuamassa, että minusta ei välitä kukaan. Ja heikko itsetunto ja alemmuuden tunto
Se vie ihmisiä aika paljon yksinäisyyteen. Ja kenties tuolla lapsuudellakin on aika paljon tässä vaikutusta, kun jonkun itsetunto ei ole päässyt lapsuudessa vahvistamaan. Häntä ei ole rakkaudessa osattu vahvistaa, että sinusta olisi johonkin ja sinusta tulisi jotakin, vaan päinvastoin häneltä on odotettu paljon, ja kun hän ei ole pystynyt siihen, mitä on odotettu, niin sitten hänelle on annettu siitä vähän huutia, että sinusta ei ole mihinkään ja sinä olet niin saamaton. Ja sitten on vertailtu toisiin ihmisiin, toisiin lapsiin. Ja joku on tullut kitistetyksi lapsuudessa niin pahasti, että tulen terve itsetunto ja itsensä kanssa toimeen tuleminen, niin se on poissa. On suurissa vaikeuksissa tällä kohtaa. Ja tällainen ihminen, joka on näin pahasti vammautunut lapsuudessaan, kenties hänen on ihmissuhteitakin vaikeampi sitten solmia. Ja tästä tulee isot kärsimykset. Ja mielenterveydelliset haitat ja masennukset. Ja tällaisia ihmisiä on erittäin paljon mielisairaaloissa, joiden ne ei oikeastaan vielä kuuluisikaan, mutta kun näillä ihmisillä ei ole paikkaa missään. Niitä ei ymmärretä kotona ja niiden pitää siitä ympäristöstä päästä johonkin ja sitten niillä ei ole paikkaa. Kun pahaksi menee, niin ristikkoikkunat ja lukitut ovet ja siellä tämä yksinäisyys sen kun pahenee. Ja lääkkeiden turruttamana siitäkään ei tahdo päästä nousemaan. Mielenterveydelliset vaikeudet nykyajassa näyttävät olevan kenties kaikkein vaikeimpia kärsimyksiä ihmisille ja sitten heidän omaisilleen myöskin, kun lapsi sairastaa ja joutuu hoitoon kenties ja ei saa kontakteja toisiin nuoriin ihmisiin ja vetäytyy yksinäisyyteen ja käy synkkämieliseksi, niin miltäpäs tuntuu vanhemmista ja omaisista. Kärsimys on siinä kodissa niin seuralaisena aina. Ja ne ovat niin herkkiä ja vaikeita asioita, että niissä tavallinen ihminen joutuu kaikkein suurimman ongelman eteen. Jos umpisuoleen koskee, niin ei muuta kuin ambulanssia painetaan tuosta sairaalaa pillien soidessa ja puukkovatsan pohjaa ja viskataan lisääkin pois siellä. Siihen ymmärtää jokainen isä ja äiti tarttua puhelimeen ja kutsua apua, mutta silloin kun sielun pohjissa on vaikeuksia ja kovat masennukset, niin silloin olemme aivan ymmällä. Mikä olisi lääkettä tähän asiaan? En minä oikeastaan mitään muuta peruslääkettä tiedä kuin sen, että jos joku ihminen saisi kuulla pyhästä hengestä, Jumalan rakkaudesta, evankeliumin sanoman sielunsa pohjille, että hänestä tällaisena avuttomana itsensä inhoajana ja toistenkin painamana hänestä välitetään todella. On yksi, joka välittää. Ja tämä alkaisi jotenkin jostakin kautta tulla hänen sielunsa pohjille kuuloon asti, että minusta välitetään, että Jumala rakastaa ja minä olen tällaisenani Jumalan hyväksymänä ja Kristuksen sisällinen tunteminen pääsisi tätä ihmistä lähesti auttamaan, niin olisi varmaan tässä apua. En sano, että se olisi automaattinen vastaus, sillä mielenterveydelliset ongelmat ovat niin syviä ja niin monitahoisia, että ei niihin löydy mitään sellaista automaattivastausta edes uskon alueeltakaan heti tuossa silmänräpäyksessä. Mutta siihen uskon, että Kristuksen tunteminen, vapahtajan rakkauden kokeminen ja vastaanottaminen, se auttaa kaikkia ihmisiä näissä elämän helveteissä. Sillä yksinäisyys voi olla
elämän helvetti, niin kuin minun hyvä ystäväni Niilo Tuomenoksa kävi eräässä hyvin kauniissa, rikkaassa kodissa, jossa hän kuunteli niiden ihmisten eristyneisyyttä ja yksinäisyyttä. Niin hän sanoi, että kylläpä siellä oli kauniisti kalustettu helvetti. Ulkonaisesti oli kaikkea, mutta helvettiä oli siellä kauniisten huonekalujen välissä, ihmisten välissä, sydämissä. Sitten on sitä yksinäisyyttä, jota täällä varmasti moni juhlavieras kokee. Viime vuonna, toissa vuonna oli läheisesi, rakkaasi, puolisesi kanssa yhdessä näillä juhlilla. Heitäkin on täällä monta, miekin tiedän. Ja sitten näille juhlille tai edellisille tai monena vuonna sinä olet tullut yksin. Ja sinulle olikin tuo henkilö vuosikymmeniä yhdessä, jonka kanssa oli kuljettu, oli läheinen ja rakas, ja hänen pois ottamisensa on ollut sinulle suuri kärsimys ja puute ja vaikeus. Olin tässä joku viikko sitten serkkuni häissä, ja kun katselin sitä hänen miestään, yli 60 miestä, joka jäi siihen maataloon yksin, niin kuin ensi talveksikin. Sanoin hänelle, että vaikka tiedämme, että sinun puolisosi meni hyvään osaan, hän oli uskovainen ihminen, niin kyllä sinulla tulee olemaan ensi talvena tällä karjasi kanssa ja tässä pihan vaiheella, kun yksin kuljet, monta kärsimyksen, yksinäisyyden tuottaman kärsimyksen hetkeä. Ja kyyneleet valuvat poskilta, että minä jo tiedän siitä. Näitä tällaisia kärsimyksiä kyllä tulee, ja sitten niitä tulee avioerojen kautta, kun ei kaksi ihmistä pystykään yhdessä olemaan. Ja sitten mennään yksin ja yksin huoltajiksi. Ja siellä tulee sen 100 uutta kärsimystä ihmisen lähelle ja sydämelle. Tämä on alue, josta en enempää käy haastamaan. Tämä on niin kipeä ja vaikea alue ihmisten elämässä, mutta se on totta. Mutta löytyisikö tästä joku myönteinen puoli? Luulisin, että löytyy. Eikö silloin, kun ihminen kokee avuttomuuden, myös yksinäisyyden tuottaman tuskan ja ahdistuksen erittäin suurena, niin eiköhän siinä ole yksi kolkuttaja, joka panee tätä ihmistä huokaamaan Jumalan puoleen ja hapuilemaan siihen suuntaan. Minä tiedänkin, ja tuhannesti enemmän on niitä asioita, joita nyt tiedän, mutta tiedän täälläkin joukossa niitä ihmisiä, jotka ovat näissä vaikeuksissa, näissä kokemuksissa oppineet rukoilemaan, apuilemaan Jumalaa kohti, etsimään häntä. Ja silloin, kun joku ihminen rukoilee ja huokailee ja nostaa silmänsä vuorille, niin ei tämän ihmisen huudot mene hukkaan. Ne eivät huku matkalla, vaan ne menevät suoraan isän sydämelle ja häntä kuuluu. Jaakob sanoi, että jos joku teistä kärsii vaivaa, rukoilkoon. Ja kyllä siellä yksinäisyyden itkujen keskellä, uskokaa pois, siellä on miljoonat rukoukset syntyneet. Ja siellä on myöskin koettu vastauksia, niin kuin Job sai ajallaan kokea vastauksen Jumalalta. Kun olemme Helena Konttisen näillä muistopäivillä, niin olen viime päivinä lukenut sitä kirjaa. Olen sitä lukenut jo koko uskossaoloni ajan. Niin Jumalan kansa, hänen silloiset läheiset ystävänsä, jotka seurasivat Helenan kärsimystä ja taistelua,
Kun siinä hän luettelee omat sairautensa, niitä oli 20 erilaista sairautta. Ja ystävät huusivat Jumalan puoleen oikein huutamalla nämä hänen työtoverinsakin ja monet ystävät ympäri Karjalaa, että mitä varten sinä Jumala annat palvelijasi kokea näin vaikeita asioita. Muita hän auttaa ja muita sinä parannat hänen kauttansa, mutta miksi Jumala annat tämän ison perheen äidin näin kärsiä? Niin Jumala vastasi horrospuheessa, mutta niin juonisti vielä vastasi, että Helenan ei itsensä annettu muistaa sitä vasta. Vasta 3 vuoden perästä ystävät kertoivat siitä hänelle ja se vastaus oli semmoinen, että näillä Helenan kärsimyksillä on valtavan suuri tarkoitus hänen elämänsä. En muista tarkoin, sanottiinko sitä sen tarkemmin, mutta siinä vaan vakuutettiin horrospuheessa, että älkää murehtiko ystävät, nämä kärsimykset ovat mitattuja ja sallittuja ja niillä on välttämätön tarkoitus tämän ihmisen elämässä. Kun sellaisia näkyjä ja sellaisia profeetioita ja sellaisessa käytössä hän oli Jumalan edessä, niin hänelläkin varmasti olisi ollut sama kuin Paavalilla, että olisi voinut hiipiä ylpeä. Niinhän siinä olikin, että muiden naisten rinnalla Helena olisi voinut tuntea ylemmyyttä, kun hänelle tällaista annettiin. Näin Jumala osaa kuljettaa ja sallii meidän elämäämme sellaista, mitä me emme aina ymmärrä, mutta joka on Jumalan tiedossa ja sallimuksessa ja antaa tähän kärsimyksen ongelmaan myös tällä kohtaa valoa niin, että se voi kestää. Sitten toiseksi haastelen jotakin ihmissuhteen tuottamasta kärsimyksestä. Kun ihmiset hakeutuvat yhteen, esimerkiksi avioliitossa, niin ei siinä aina silloin, kun nuorena ihmiset menevät toistensa kanssa yhteen, eivät he tunne toisiansa eivätkä itseänsäkään paljon. Siinä on, niin kuin joku on sanonut, 90% uteliaisuutta siinä, että ihmiset menevät toistensa kanssa naimisiin. Se on aika iso luku, että 90% olisi naimisiin mennessä uteliaisuutta ja sitten halukkuutta kokeilla, minkälaista tämä on sellaista nuoruuden innostusta ja tunnetta. Ja sitten jäisi aika vähäksi se yksi iso asia, mitä sitä ajatellaan, että sitä rakkaudesta mennään. No menee sitä nyt tietämään, mutta kun tätä elämää eletään siellä toisen kanssa yhdessä, niin kyllä siellä luulot yleensä joudutaan aika vähin karsimaan matkan varrella. Kun esimerkiksi 2 uskovaista nuorta menevät ja sanovat siellä tuvun seisoessa tippasilmässä siellä ympärillä sanomaan tahdon vielä, niin siellä ollaan hyvin suurissa toiveissa ja ajatuksissa, että tässä on nyt onnistuva pari, kun nämä ovat kerran uskovaisiakin. Ja onhan se sanottava, että kyllähän se niin valtavan iso asia on, jos 2 ihmisellä yhteen mennessään on samaa perusta. Mutta on myös huomattava, että 2 uskovaistakaan ihmistä eivät uskon elämästäänkään saata olla samanlaista. Ei heiltä aina saata ollenkaan onnistua esimerkiksi yhteiset rukoushetki. Ja jos niissä pakotetaan ja niistä tehdään semmoinen välttämätön jokapäiväinen rituaali, niin toinen saattaa ollakin niissä äkeissä, että taasko tässä pitää olla, kun mienossa on rukoilla ja nyt tuo rukoilla pahtaa niin pitkään. Joten ei se aina ole taattu, että 2 uskovaista ihmistä osaisivat edes yhdessä rukoilla ja mielestäni siihen ei pitäisi edes pakottaa. Yksilöinä siinäkin ollut. Ja sitten luonteeltaan 2 ihmistä voi olla niin erilaista,
Toinen on kuin perhonen, joka leijailee tuolla pitsiverhoista ja katon rajasta, ja toinen on kuin parma, joka pöristää suoraan ruutuun. Ja siinä ikkunan kantaholla sitten tavataan, kun kumppanikin on pyrkimässä ulos ja katselee muita maisemia. Tämä voi tuntua liian raalta puheelta, mutta se on liian totta elämässä. Ja jos ajatellaan muita ihmisiä, jotka eivät edes tältä pohjilta lähde, eivätkä olekaan toistansa edes pyytäneet Jumalan edessä, vaan muuten lähtivät tuosta vaan kokeilun mielessä. Ja sitten nykyään taitaa olla jo niin, että joka toinen avioliitto purkautuu, niin tässä on yksi kärsimyksen alue. Toisen ihmisen läheisyyden ja yhdessä olemisen tuottaman kärsimyksen alue, jota joutuvat seuraamaan sitten pienet lapset ja isommat lapset. Sillä missä ne on sellaiset kodit, jossa voisi olla makuuhuone niin kaukana, etteivät lapset olisi sinne lähettyvillä kuuntelemassa, kun siellä asioita selvitellään ja riidellään ja pahimmissa tapauksissa lyödään ja huudetaan ja kiroillaan ja ollaan päissään. Ja lapset seuraavat tätä näytöntä. Ei tästäkään jaksa paljon puhua, se on niin paha kysymys ja on se myös jollekin juhlille tulleellekin ihmiselle niin kova kysymys, hänen oma avioliittonsa ja rakkaudettomuus ja sisäisesti erilleen meneminen tuon puolison kanssa, että ei sitä oikein kenellekään edes uskalla puhua. Ei uskovillekaan uskalla puhua, kun ne ajattelee, että onpas siellä huonoja uskovaisia siellä kodissa. Taikka sitten jos on niin, että toinen on uskomassa ja toinen ei, niin kyllä siellä on valtavat ristiriidat. Jos toinen ei kysykään Jumalan edessä, miten tästä selvittäisiin, ei nöyry pyytämään anteeksi milloinkaan, on aina oikeassa ja toinen joutuu olemaan aina väärässä. Ja lyötyä lyödään yhä uudestaan ja sitten hän lyö itseänsä, kun Jumalan edessä hän tiliänsä tekee, niin hän lyö vaan itseänsä. Voi minua poloista, minä en osaa, en jaksa, en ymmärrä. Ja nyt tulee henkinen kärsimys siihen, ja tämä Jumala-suhteen tuottama kärsimys, kun ihminen haluaisi olla Herran tiellä ja seurata häntä, ja hän lukee Raamatusta, että hengen hedelmä on rakkaus, ilo, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, itsensä hillitseminen. Ja nyt kun siellä pienten lasten kanssa ja niiden sairauksien keskellä ja öitten valvomisten jälkeen nuori äiti tai miksei myös isä kiusaantuu ja väsyy. Ja sitten siellä purkaukset tulevat ja räjähtelemiset tulevat. Niin se ihminen, jolla on herkkä omatunto, joka Jumalansa edessä tiliä tekee, niin hän siellä on verille raastettuna ja ajattelee, että ei tällaisesta uskovaista Jumala välitä. Ja Piru sanoi, että ei sinun kannata yrittääkään, jos vielä puoliso siihen sanoi, että no siinä sitä nyt on taas uskovainen. Tuollainen, kun se on usko. Ja sellaista, kun se siellä juhlilla neuvovat siellä saarella. Ja siellä on ihminen kärsimyksen koulussa. Toisaalta Jumalan sana velkoo ja vaatii häneltä rakkautta ja sitten hän huomaa, että hänellä ei sitä ole. Ja nyt hän on yksin, kenties entistä enemmän yksin ja ei oikein tohdi mennä Raamattupiiriin ja eikä oikein tohdi mennä juhlille, kun ajattelee, että mitä se tällainen, en minä ole paremmaksi tullut muillakaan juhlilla. Ja kärsimys voi painaa tätä ihmistä ja syyllisyys ihan maahan matalaksi. Mutta
Nyt tulen siihen Jumalasuhteen tuottamaan apua, mutta luen ensiksi entisen Jumalan miehen taistelusta tässä asiassa, jo pienen pätkän. Psalmista 77. Minä korotan ääneni Jumalan puoleen ja huudan. Minä korotan ääneni Jumalan puoleen, että hän minua kuulisi. Ahdistukseni aikana minä etsin Herraa. Minun käteni on yöllä ojennettuna. Minun sieluni ei lohdutuksesta huoli. Minä muistan Jumalaa ja huokaan. Minä tutkistelen ja minun henkeni näen. Minä pidät minun silmäni valveilla. On mennyt unetkin. Minä olen niin levoton, etten voi nukkua. Onko tuttua? Ja sitten hän näin sanoi. Minä ajattelen muinaisia päiviä. Ammoin menneitä vuosia. Hän muistaa, miten hän nuoruudesta ja lähdön uskontielle lähdön aikana oli intoa täynnä ja voimaa täynnä. Minä muistan yöllä kanteleeni. Minä mietiskelen sydämessäni. Hylkääkö Herra ikiajoiksi, eikä enää osoita mielisuosiota? Onko Jumala unhottanut olla armollinen? Onko hän vihassaan lukinut laupeutensa? Minä sanoin, tämä on minun kärsimykseni, että korkeimman oikea käsi on muuttunut. Tästä ihminen huokaa ja valittaa. Yöunetkin ovat menneet, kun hän etsii ja kaipaa läheisempää yhteyttä Jumalansa ja muistaa, että ennen oli paremmin. Ja tämä saattaa olla ja onkin niin kuin Jobinkin elämässä Jumalan antama koulu, köyhityskoulu. Autoita ovat hengellisesti köyhät. Autoita, jotka isoavat ja janoavat vanhurskautta. Heidät ravintaa. Jos Jumalan piti Helena Konttista hänelle antautunutta ihmistä käyttää tuollaisessa koulussa, kärsimyskoulussa, jossa oli yksinäisyyttä ja jossa oli pahaa mainetta monella lailla ja parjaustakin ympärillä, niin mitäs me olemme tämän päivän juhlaväki sitten sanomaan Jumalalle, että sinun pitäisi pitää minua paljon hellemmin käsiin ja sinun pitäisi täytellä minua hengelläsi ja antaa minulle enemmän noita armolahjoja ja ylistystä kuin näitä monttuhetkiä. Kyllähän me osaisimme neuvoa Jumalaa näistä, eikö niin? Mutta nyt tämä lohdutuksen puoli. Siitä luen täältä Jumalan sanasta hebrealaiskirjeestä siitä apupuolesta, minkä Jumala on järjestänyt lapsillensa tänne maan päälle. Ja varsinkin Uuden liiton ihmiset ovat tässä hyvässä asemassa. Sillä hänen, jonka tähden kaikki on ja jonka kautta kaikki on, hebrealaiskirje toinen luku, saattaessaan paljon lapsia kirkkauteen kärsimysten kautta tehdä heidän pelastuksensa päämies täydelliseksi. Koska siis lapsilla on veri ja lihaa, tuli hänkin niistä yhtäläisellä tavalla osalliseksi, että hän kuoleman kautta kukistaisi sen, jolla oli kuolema vallassaan, se on perkele. Ja vapauttaisi kaikki ne, jotka kuoleman pelosta kautta koko elämänsä olivat olleet orjuuden alaisia. Sen tähden piti hänen kaikessa tulla veljensä kaltaiseksi, että hänestä tulisi laupias ja uskollinen ylimmäinen pappi tehtävissään Jumalan edessä, sovittaakseen kansan synnit. Ja sitten tämä ihana sanonta. Sillä sen tähden, että hän itse on kärsinyt ja ollut kiusattu, voi hän kiusattuja auttaa. Nytpä onkin niin, että Herramme Kristus Jeesus henkensä kautta on läsnä. Siellä, missä yksikin häntä avuksensa huutaa. Ja nyt meitä onkin monta. Ennen kuin tulit tänne juhlille,
Jumalan henki saattoi panna sinut huutamaan köyhyydessä. Kun tulit tänne linja-autoille ja pikkuautoille, niin siellä sielussa oli salainen hiljainen toivomus ja rukous. Jumala, antaisitko minulle näille juhlille jonkun armon muruun? Ja nostaa, nälkä on, syyllisyys painaa, risaiset asiat ovat täyttä totta elämässäni, sielussani ja perheessä. Jeesus, Jeesus. Ja nyt kun on ollut tässä kirkossa tänä päivänä sanan alla ja sana on satuttanut tullut suorana kohti ja siellä on tajuttu pemseydet ja rakkaudettomuudet. Niin eikö vaan ole lisääntynyt sielun ikävä ja huokaus ja huuto? Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Ja meidän Kristuksemme ei ikinä eilen, kun hän täällä maan päällä oli, hän ei väistänyt häntä avuksi huutavaa syntistä ihmistä. Eikä väistä tänään näillä juhlilla. Helenan kautta on luvattu, että näille, varsinkin näille elokuun juhlille on Jumala luvannut jatkossakin, niin siinä on profetiassa olemassa tavallista suuremman hengellisen siunauksen. Oletteko tajunneet sen? Minäkin joka paljon kuljen juhlilla ja puhumassa. Istuin eilen tuolla kirkon perällä tuolla noin alkajaisteuroissa ja kun tämä joukko lähti veisaamaan virsiä, voi miten sydän yhtyi niin. Suetta kuullastaan sun äänes uudestaan veisasimme. Suo yksikin säde sieltä virkistämähän mieltä. Näitä veisattiin Herralle. Muuten yksistään virsien takia tulisin näille juhliin. Harvoin enää juhlilla ja muualla veisataan virsiä, näitä ihania, syviä, hengellisiä virsiä, vaan jotain muita, en nyt niitäkään moitin muita lauluja, olkoit ja menkeet. Ne tulee ja menee, mutta virsi. Miten liekin täällä osataan myös valita virret, ne lähtee sieltä armon kerjäläisen paikalta ja ristin juurelta ja ne tuovat evankeliumia. Ja meidän Herramme Kristus antaa niin monella tavalla täällä ruokaa. Antoi eilen ehtoollispöydässä ja on antanut tänään monipuolisen sanan. On vanhoja Herran todistajia täällä, joiden läsnäoloilla yksistään, niin kuin tuotin Konttisen Toivon ja tuon Eskon läsnäolo, jotka on pitkään olleet täällä hommissa, niin että he jaksavat tulla juhlille ja Herrastansa kertoa ja puhua, niin jos se kertoo siitä, että Herra elää ja on uskollinen. Ja me tässä tänä päivänä myös tällä hetkellä, kun olemme sanan alla, niin me olemme Kristuksen Jeesuksen jalkojen juuressa häneen, joka on kärsinyt ja ollut kiusattu ja ymmärtää sinun kiusasi. Ymmärtää kyllä ja tietää, missä sinä asut. Siellä, missä saatanan valtaistuin on ja tietää, minkälainen sinä olet. Turmeltunut ihminen, ylpeä ja rakkaudeton ja vaikka sun mitä. Mutta hän tulee tällaista joukkoa lähelle. Hän on sellaista riepu- ja risakristittyjen ystävä. Oli ennen ja on nyt. Ei aja pois nuorta innokasta ihmistä, joka häntä nyt tällä hetkellä oikein iloisesti seuraa. Herra, siunatko teitä nuoret, joilla on tie auki ja ilmaa siipien alla ja hengen voimaa ja intoa. Palaakaa hänen, mutta jos täällä on joku repsahtanut ja siipirikkona ja pahoja pakkolaskuja tehneenä, on Herran jaloissa ristin juurilla, niin ota vastaan Herralta Kristukselta
tähän tilaan, missä olet uusi ja tuore, täydellinen syntien anteeksi antamus, niin kuin täällä äsken jo puhuttiin, siitä armon merestä, jonne kerralla ja köntässä ja kaikki synnit saadaan pudottaa. Ja toisena mä monentena todistajana tästä sinulle kerron. Ja vielä luen hebrealaiskirjeen 12 tällaisen sanan. Kurituksekseenne te kärsitte. Jumala kohtelee teitä niin kuin lapsia, sillä mikä on se lapsi, jota isä ei kurita. Meillä oli ruumiilliset isämme kuritteena, heitä me kavahdimme, emmekö paljoa ennemmin olisi alamaiset henkien isälle, että eläisimme. Sillä nuo kurittivat meitä vain muutamia päiviä varten oman ymmärryksensä mukaan, mutta hän kurittaa meitä tosi parhaaksemme. Mikään kuritus ei tosin sillä kertaa näytä olevan iloksi, vaan murheeksi. Mutta jälkeenpäin se antaa vanhurskauden, rauhan hedelmän niitä, jotka sen kautta ovat harjoitetut. Näin Herra sanoo. Lasta hoidetaan ja ohjataan ja kuritetaan, niin kuin Helena Konttinen sai vaihdustäivinänsä ojennusta ja kuritusta, mutta myös lohdutusta. Niin meitä Herra hoitaa näinä päivinä täällä. Ja vielä Pietarin sanat luen ainakin. Sen tähden te riemuitsette, minkä tähden? Sen tähden, että Jumalan voimasta uskon kautta varjelutaan pelastukseen. Sen tähden te riemuitsette, vaikka te nyt, jos se on tarpeellista, vähän aikaa kärsittekin murhetta moninaisissa kiusauksissa. Että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa havaittaisiin paljon kallisarvoisemmaksi kuin katoavaa kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Häneen te uskotte, vaikka ette nyt häntä näe. Ja riemuitsette sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla, sillä te saavutatte uskon päämäärän sielujen pelaa. Tästähän se on se apu kiusatulle. Kärsimyksiä ei aina oteta pois, vaan sallitaan. Kärsi vaivaa niin kuin Kristuksen Jeesuksen jalon sotamies sanoo Paavali Timoteukselle ja jatkaa, että kärsi vaivaa evankeliumin tähden. Kärsimystä ei oteta pois, mutta samalla kertaa, kun on kiusattu ja kärsinyt ja jopa langennut ja kompastunutkin, niin samalla kertaa me putoamme Herran käsiin. Kompuroimme tieltä. Oliko se eilen, kun se Amerikan poika juossa pyyhkä sitä estejuoksua siellä ja kompuroi esteellä, jalka jäi sinne, että lensi nenälleen siihen pitkin petuttaa siihen radalle. Jatkoon se vaan lähti ja taisi vielä jatkoon päästä. Tänä päivänä täällä meitä estejuoksijoita on. Maailmassa on meidän tiellämme monenlaisia esteitä ja vesihautoja ja kuivaesteitä ja kaikenlaista hiostamista. Ja jalka takertuu ja kompastuu matkamiehelle. Hän saattaa lentää nenälleen, mutta tällä tiellä, Kristus tiellä, meitä autetaan jatkoon. Sen tähden te riemuitsette. Samalla kertaa voi olla tyynen sylmässä ja sydämessä ilo siinä, että saa olla Herran oma. Miekin silloin toista vuotta tätä pikkusen opiskelin siinä syöpäleikkauksessa ja sairauden yhteydessä, että kun ei jaksanut rukoilla, eikä jaksanut uskoa, eikä Raamattua jaksanut yhtään lukea, eikä mitään tehdä, niin kuulostaa olla Kristuksen varaa. Ja sinä samalla lailla sen vaikeutesi ja kärsimyksesi kanssa, sen pistimesi kanssa, joka sinua heikontaa ja pitää yksinäisenä ja vaikka minä, niin sinä saat tänä päivänä olla Kristuksen varassa, täytetyn työn varassa.
ja uskoa Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä syntisi anteeksi ja jatkaa matkaasi hänen kanssaan. Aamen. En ollut vielä syntynyt, kun synnyit auttajaksi. En armoasi mä kysynyt, kun tulit turvaajassa. En vielä ollut täällä maan, kun synnyit tänne maailmaan, aukaisi taivaan mulle. Oi Jeesus tänne maailmaan, et tullut itsestähden, mua auttamaansa tulit vaan mun kurjuuteni nähden. Sä kannoit ristin raskahan, sieluni vuoksi surkean, sua kuinka voisin kiittää. Sua vapahtaja rukoilen, sit älä multa kieltä. Tä ota sydän syntinen asuoksesi siellä. Sen valtiana ainiaan, niin että murheissani saan sut avun lohdutuksen. Amen. Kiitos, että kuuntelit. Tue toimintaamme kansanraamattuseura.fi/lahjoita. Siunausta päivääsi!